Tulee varmaan semmoinen mieleen, kun nuorena poikana olin, odotin hirveästi, että joulupukki tulee ja isä viivytti tätä tilannetta, meni saunaan ja yhtäkkiä sieltä kuului jotain rapinaa ovelta ja siellä oli tosiaan ilmestynyt joululahjo, että ilmestyi joulupukki toinen sinne ja isäni oli sitten liukastunut lumihankeen ja vaikka se piti olla siellä saunassa. No kyllä se on joulukuusen valitseminen ja sitten se koristelu ja sitten lopuksi saa vielä täällä, niin perheen pienimmät saa lahjat sinne alle. Ja sitä kautta, kun ne pääsee vielä koristelemaan nämä pikkuset sitä kuusta, niin se on semmoista perheen yhteistä hetkeä, niin aivan mahtavaa. Joulumerkkaa mulla nimenomaan sitä, että silloin pystyy pysähtymään ja just nämä kysymykset, että ihmiset pääsis miettimään näitä isojakin teemoja. Meillä on tänä päivänä halutaan ympäristöä kunnioittaa, me halutaan maailman rauhaa, kestävällä tavalla toimimista, luonnon monimuotoisuuden säilyttämistä ja näin edespäin. Nämä on semmoisia isoja teemoja ja ihmiset pystyisivät pysähtymään ja miettimään koko tätä kuviota, että minkä takia me täällä ollaan ja miten me pystyttäisiin tästä jatkaa, niin että jälkipolvet ja kaikki muut metsän eläimet, eliöt, kasvit, kaikki eläisi hyvin yhdessä sovussa keskenään. Rauhaisaa jouluodotusta kaikille. Nyt on hyvä aika mennä tuonne metsään, katsellaan miten kaikkea siellä tapahtuu.